Terve. Kuka taas sitten semmoinen possun piivä ja peruna etsii punipedillä ja sitten tehdään pieni semmoinen mausteseos siihen päälle vielä. Ja mä en muista mistä mä tämän reseptin, mutta tämä kuulosti aika hyvältä. Tai näytti, niin mulla on tässä tätä porsaan paistia, pihvipilettä ja sitten perunoita tulee 5 kappaletta ja ne raastetaan ja sitten pari sipulia leikataan sillä lailla niin kuin rinkuloiksi ja sitten pistetään ne tuonne vuokaan ja sipulit päälle ja sitten pihvit ja sitten tehdään siihen se pintamauste, niin tuossa on 100 grammaa juustoraastetta, sitten siihen tulee niin kuin jogurttia pikkasen ja sinappia ja sitten majoneesia ja ostin sitten tätä silimajoneesia aioli. Mä oon tästä tehnyt videonkin, niin mä laitan tänne kuvauksen linkin, jos ette ole kattonut. Ja sitten suolaa ja pippuria ja eiköhän se siinä sitten ala olla kaikki, että ei muuta kuin ruvetaan hommiin. Raastetaan nyt ensin nämä perunat, niin saa tuonne pohjalle, niin tulee tilaa. Mä en ole koskaan kyllä perunaraastetta kuullut sillä lailla tämmöisissä, mutta no niin, siinä on nyt sitten perunat raastettu ja sipulit pilkottu ja otetaan sitten tää pelti, kun tää juttu, mikä tää nyt onkin. Sitten laitetaan sinne pohjalle niin öljyä ja sillä lailla aika reilusti ja levitetään se sinne kunnolla. Niin tuossa pitää sitten nämä niin perunat sitten puristaa sillä lailla kuivaksi. Otetaan tuosta paperi alle ja levitetään ne sitten tuonne pohjalle. Mä en tiedä mikä taika tässä on, mutta näistä ne lähtee kyllä aika hyvin nestettä. En tiennyt, että näistä näin paljon tulee, olisi tänne ottaa oikein astia alle. Sitten pistetään nämä sipulit tänne. Tähän olisi ehkä yksi sipuli riittänyt, mutta pistetään nyt ne kaikki, kun tuli pilkottua. Sitten laitetaan toi vaikka tonne nyt ja ruvetaan sitten nuijiin näistä pihveistä semmosia hyvän kokoisia. Jeps, ja sitten muuta kuin naapurin ilokra aletaan nuijiin näitä ja niin poispäin. Eipä näistä nyt kauhean ohkaisia tullut, kun loppujen lopuksi ne menee rikki, kun niitä hakkaa kunnolla, mutta pannaan nyt pippuria. Sitten suolaa tosta vähän. Noin, ja sitten käännetään ja laitetaan toiselle puolelle kanssa. Noin, nyt ne olis sitten niin kuin valmiina pellille, eli otetaan tämä täältä ja laitetaan tännekin vähän suolaa. Sitten vaan aletaan latoa näitä tähän. Noin. Eikä tässä sitten vielä kaikki. Nyt aletaan tehdä sitten soosia vähän siihen päälle. Eli siihen tulee sitten tämä juustoraaste. No niin, tietysti ja puolet melkein yli.
juustoraaste. Sitten tuli tätä jogurttia 3 ruokalusikallista. Tää on niinku luonnon jogurttia. No eipä tämmöisenä paljon oo. Pistetään se kaikki, mitä se nyt väliä, kun enää on kerran turpavaihde päällä. Sitten tätä siliaiolia 3 ruokalusikallista. Sieltä jo yksi melkein tulikin. 1, 2, 3. Pannaan nyt yksi vielä, kun kerran tota jogurttiakin oli tossa enemmän. Sitten laitetaan vielä ruokalusikallinen sinappia. Mä pistän arviolta tosta, eiköhän tossa oo. Sitten sekoitetaan tää hyvin. Eiköhän se jo tarpeeksi oo ja... Tämä on kyllä semmoinen juttu, että tähän tietysti voi laittaa ihan mitä tykkää. Oli minusta aika hyvän makusta. Sitten tehdään taikoja, eli levitetään se sitten näiden päälle. Itse asiassa on hyvä, että mä teinkin tätä enemmän vähän pistin, kun tää on vähän niin kuin ei tunnu riittävä. No, eiköhän tuossa tarpeeksi oo. Sitten se on semmonen juttu, että mä en tiedä mikä taika siinä on, mutta käskettiin kastella toi paperi. Tää ei kyllä sillä lailla kastu tää paperi, että ei kauheasti ime vettä, mutta ei kai sillä nyt ole merkitystä. Mä en tiedä mikä taika tossa on, mutta sitten pistetään tää folioon. Sitten tää laitetaan 200-asteiseen uuniin 20 minuutiksi. No niin, ja sitten pitäis ottaa tää folio pois. Eikä kauhean kuuma olekaan, eikä se varmaan näitä... No kyllä tää kuuma on. Noin, nyt on nää pois ja ihan hyvältä tää näyttää vielä tähän mennessä kyllä. Ja sitten pistetään uudestaan uuni ja annetaan olla 20 minuuttia taas. Tän näköistä tästä sitten tuli. Että kyllä toi liha tuntuu olevan kypsä, kun mä leikkasin tosta äsken vähän, mutta porsaanlihaahan tulee. Se pitäisi tehdä matalalla lämmöllä ja monta tuntia, mutta olihan tää yhteensä 40 minuuttia niin kuin uunissa, että maistetaanpa nyt sitten. Kyllä toi kypsältä näyttää. Tässä on kyllä hyvä maku. Mut se vain, että tätä kastiketta tähän päälle olisi saanut kyllä olla niinku enemmän, että se olisi vielä ollut, että sitä tuli aika vähän. Sillain. Ja perunaakin olisi saanut ehkä olla pikkasen enemmän, mutta sittenhän tietysti lisukkeena jotain salaattia olisi tehnyt itse vielä, että tämä näyttää vähän tämmöiseltä aneemiselta tämä annos ilman salaattia, mutta ei tässä nyt salaattia maistella vaan tätä. Täytyy sanoa kyllä, että tuo kastike antoi tuohon päälle kyllä tosi hyvän maun. Yllättävän mureta tämä porsaanliha siis siihen nähden, että on aika kovalla lämmöllä tehty. Ei tässä valmistelussa kyllä muu aikaa vienyt kuin toi perunoiden raastaminen. Mä en ole mikään raastamisen mestari. Niin
siis kieltämättä tämä on maukasta, vaikka tässä oli niinku yksinkertaiset mausteet ja tommoset, mutta... Ja sitten noista niinku perunoista ja sipuleista tuli hyvät makuisia, kun ne makas siellä alla. Olisi ehkä kannattanut tehdä joku pieni salaatti tähän mukaan, mutta ei ollut oikein aineksia. Mutta jos kokeilette joskus tätä ja teette, niin tehkää salaattia kanssa, ettei näytä näin karulta tää homma. Mutta tosiaan ihmeen mureita tuli tästä possun piimistä, vaikka tää oli kovalla lämmöllä. Mä ajattelin, että siitä tulee sellaista kuivaa vähän, mutta kyllä ihan mehukasta tuli. Tässä on hyvä semmoinen täyteläinen maku. Ja tosiaan, niin kuin mä sanoin, tuossa olisi saanut olla enemmän kastiketta vielä päällä. Ja tässä on ihan sopivassa suhteessa sinappia ja majoneesia ja juustoa ja tätä jogurttia. Että siinä mielessä mä ajattelin, että juusto palaa tietysti, kun se on 40 minuuttia uunissa, mutta... Se varmaan ne jukutit ja muut teki siinä sen, ettei se palannut. Mutta ei mitään, mä suosittelen kokeileen. Ei tässä nyt niin kauhean iso hommaa. Mutta tämmöstä sitten taas tällä kertaa kokkailua. Ja kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavien videoiden parissa. Ja ei sitten taas muuta kuin morjens. Ja otahan mä lisää.